ちゃん。誰だぞ、あのに。バイバイ。マルコさん、こんにちは。あ、ちょっと待って。こっち見て。何だからね。スマイル、スマイル。スマイル、スマイル。いいかな。マルコさん、もう一回写真撮ろうね。もう一回。こっち見て。へい。マルコさん、どうしたの？マルコやコンパニー matkalla jossain päin Suomea。Hyvää iltaa! Mä tuun myös teille! Venatkaa vaan. Marko ja kumppanit matkalla jossain päin Suomea. Hyvää päivää! Päivää. Voisitko tulla käymään kylässä? Ei missään tapauksessa, en päästä ketään sisään. Emme päästä sisään. No mut teillä mä tuonkin käymään kylässä, se on ihan vissiä varma. Elämä on hienoa. Marko ja kumppanit matkalla jossain päin Suomea. Hyvää päivää! Oho! Elää nyt kun! No joo, mutta kun! Eiku, ei nyt kun! Elää nyt! No mut, teille mä tuun aina. Tuu uudestaan. Marko ja kumppanit matkalla jossain päin Suomea. Taas mennään. Päivää! No niin, moi! Isi! Tuu käymään myös teillä. Nähdään. Marko ja kumppanit matkalla jossain päin Suomea. Hyvää iltaa! Pirkko! Täällä on se Boomström! Mä tuun teille. Ja mä tuun myös teille. Sopihan se. Tuu sisään. No niin, moi! Moi! Marko ja kumppanit matkalla jossain päin Suomea.